Tervetuloa Autismiliiton Tunne Autismi-webinaariin. Autismiliitto järjestää Tunne Autismi-teemalla erilaisia tapahtumia ja tilaisuuksia, joiden tavoitteena on lisätä tietoa autismikirjosta. Tiedon lisääminen ja levittäminen ovat Autismiliiton toiminnan keskeisiä tavoitteita. Autismiliitto on vuonna 1997 perustettu asiantuntija- ja kansalaisjärjestö. Jäseniämme ovat eri puolilla Suomea toimivat jäsenyhdistykset. Yhdistykset järjestävät muun muassa vertaistoimintaa, toiminnallisia ryhmiä, retkiä ja muita tapahtumia. Ne tekevät myös edunvalvonta- ja vaikuttamistyötä omalla alueellaan. Mukaan yhdistysten toimintaan pääsee liittymällä jäseneksi. Autismiliiton tehtävänä on edistää autismikirjon henkilöiden ja heidän läheistensä yhdenvertaisuuden ja hyvän elämän toteutumista suomalaisessa yhteiskunnassa. Tuemme jäsenyhdistyksiämme, vaikutamme päätöksentekoon, tuotamme ja välitämme autismitietoa, toteutamme kehittämisprojekteja ja annamme neuvontaa ja ohjeistusta. Lisäksi Autismiliitto kouluttaa ja ylläpitää omia vertaisosaaja- ja kokemusasiantuntijaverkostojaan. Tässä webinaarissa pääosassa ovatkin juuri vertaisosaajien ja kokemusasiantuntijoiden puheenvuorot. Lisää tietoa Autismiliitosta, sen toiminnasta sekä jäsenyhdistyksistämme saat osoitteesta www.autismiliitto.fi.